No se lähti liikkeelle oikeastaan sillä tavalla, että me tunnettiin Ykä kanssa aikaisemmin jo ihan muista yhteyksistä. Ykä sitten kysyi multa, että voisinko mä suunnitella hänelle ateljeen. Mä sanoin, että ilman muuta, että saanko mä vapaat kädet, ja Ykä sanoi, että totta kai saat sitten, että suunnittelemme. Pikkusen monimutkainen asia se alku, ja vapaat kädet oli vähän ehkä rajoittunut sanonta, koska ne pohdittiin sitä, minkälainen 204 halli me saataisiin syntymään. Minä sitä ehdotin, että tee kuorirakenne. Joo, kun se ehdotit ensin teräspalkkirakente, mutta se osoittautui liian kalliiksi, sitä ei voinut ajatella. Kun me tein näitä koko aika silloin, niin näitä tuoleja, niin tee semmoinen kuorirakenne, semmoinen kupu tähän. Sä innostuit kovasti ja ehdotit sitten tätä kolmikulmaa. Ja piirsit piirustukset siihen ja sitten se tehtiin. Tällä oli sitten semmoinen matemaattinen yhtälö kaavana, minkä muotoinen tästä tulee. Ja tietyllä tavalla mä luotin siihen, että kun siinä on matemaattinen yhtälö, niin se täytyy tulla kauniiksi silloin. Ja tiesin sitten, että suurin piirtein, millainen sen pitää olla, jotta se noin konstruktiivisesti olisi järkeä. Tähän tehtiin sitten ihan normaalisti semmoinen laudotus. Kirvesmiehet teki sen täsmälleen sen muodon mukaisesti. Sitten sieltä tuli betoniauto, joka laski betonin sinne ja pari kaveria siveli käsin sen siihen. Ja se oli ihan tämmöistä käsityöhommaa. Onnistui äärettömän hyvin. Sitten se oli ihan parin kolmen päivän päästä, niin se oli kova. Ja sitten viikon tai kahden kuluttua niin muotti tiputettiin alas ja siinä se on. Mikäli mä nyt oikein muistan, niin se on 8 senttiä paksu sitten kokonaisuudessaan. Nämä nurkat on vetotangoilla tai semmoisella esijännitetyllä terästangoilla kiinnitetty toisiinsa, että se tietyllä lailla niin se esijännitys sen niin kuin jäykisti ja nosti sitä rakennetta sitten. No sitten kun se kuori oli valmis, niin sitten nuo seinät tehtiin siihen alle ja näyttää siltä, että tämä on nyt säilynyt 60 vuotta aika hyvänä. Ja sitten jäi tietysti tämä eristys. Yritettiin ensin liimata se levyt siihen, niin ne irtosi siitä ja tippu. Ja sitten jostain mä saan tietää, että rautatievaunuja niin ruiskutetaan. Mä kutsuin kaverit tänne ja ne innostui kovasti. Ja sitten yksi kaveri ruiskutti tän ja monta päivää se ruiskutti siihen. Se sentin kerrallaan ja se on semmoinen 4-5 senttiä paksu. Ja ihan lumeet ei sulaa katolla ja se on siis loistava. Ulkopuolelle tuli vesieristys ja sisäpuolelle tuli lämpöeristys. Ja se lämpöeristys on tämmöinen vähän skrupuliainen. Ilmeisesti se toimii hyvin akustisesti. Ykä kertoi juuri, että täällä on pidetty konsertteja ja että porukka on kehunut akustiikkaa täällä. Seppo Kimane palkatti Kauniaisten kaupungin konserttimestariksi. Ja sattumalta tunsin hänet, kun olin tavannut hänet Pariisissa asunut siellä taiteilijatalossa yhtä aikaa, niin hän oli mun tuttu. Ja sitten kun hän muutti Kauniaisiin konserttimestariksi, hän soitti heti, että saako teidän ateljeessa järjestää konsertti. Ja sitten niitä järjestettiin ja oli erittäin suosittu ja aina myyty loppuun. Ja Hesarikin kirjoitti, että oli loistava se akustiikka. Tuossa kohtaa oli aina se kvartetti, ei isompi orka, vaan 3-4 henkeä. Tai pianisti tai joku semmoinen. Muut ihmiset istuivat tuolla ympärillä. Se oli sillä tavalla, että siihen aikaan, kun tämä rakennettiin, niin kuorirakenteet ja nimenomaan betonista tehdyt kuorirakenteet oli oikeastaan semmoisia kaikkein moderneimpia rakenteita. Mä en sitä koskaan oikeastaan ajatellut, mutta kun mä nyt ajattelen tämän talon muotoa ja sitten esimerkiksi Ykän tekemää karuselli-tuolia, joka mulla on kotona, niin musta siinä on jotakin samaa siinä muodossa. Et sillä tavalla mä oon tyytyväinen tulokseen. Betonista voi tehdä tämmöisiä muotoja, jotka on veistoksellisia siitä syystä, että ne tulee sellaisiksi kuin valetaan. Rakennus oli siis meille niin onnistunut siis kerta kaikkiaan. Joo.
Nytkin on jatkuvasti kävijöitä ympäri maailmaa, paitsi nyt on vähän aikaa, kun tuli tuo koronaperä.